Tuli puli, lumi suli ja kevät tuli ja taas on se aika vuodesta, kun minä ja tyttöystäväni olemme menossa Kreikkaan. Me on kahtena viime vuonna käyty Kreetalla, mutta tänä vuonna me lähdetään Roodokselle, eli yhteen suomalaisten suosimaan matkakohteeseen Roodoksen saarelle Kreikkaan. Ja Roodoksellahan on nähtävää vaikka kuinka paljon. Tällä videolla me käydään vähän läpi, että mitä kaikkea nähtävää Roodoksella on. Mä kasasin tähän 5 erittäin hienoa nähtävyyttä, mitä Roodoksella voi käydä katsomassa. Ja oikeastaan mä haluaisin käydä itse katsomassa jokaista näistä. Ensimmäisenä on Roodoksen vanha kaupunki. Kyllä, se on erittäin tyylikäs kaupunki. Siellä on vaikka millä mitalla nähtävää ja koettavaa. Ja se on alun perin rakennettu jo vuonna 1300. 1300-1500 se sinne muodostui ja oli toiminnassa aktiivisesti. Nykypäivänä tämä vanha kaupunki on yksi Unescon maailmanperintökohteista, eli sillä listallahan ei ihan hirveän helposti pääse, niin voitte kuvitella, kuinka hieno paikka tuo vaan on. Ja näette varmasti siitä myös kuvitusta hiukan. Niin. Joo, eli toi vanha kaupunki on 12 metristen muurien sisällä. Eli sitä halutaan suojella kyllä kovasti, koska se on niin komeaa nähtävää. Ja se vanha kaupunki koostuu 3 osasta. Eli se on jaettu tavallaan 3 osaan. Ensimmäinen osa on Collagio, eli se on niin kuin kuninkaiden kortteli. Kuninkaiden korttelista löytyy kaikkea hienoa nähtävää. Siellä on esimerkiksi museoita, temppeleitä, palatseja. Se kuulostaa just semmoiselta mestalta, minkä minä itse haluan käydä tsekkaamassa. Ja voin kuvitella, että viihdyn siellä hyvin. Toinen osa on sitten Hora, eli turkkilaisten kortteli. Siellä on moskeijoita ja kylpylä esimerkiksi ainakin, ja paljon muuta nähtävää. Käydään sielläkin. Sitten 3 on vielä juutalaiskortteli. Siellä on esimerkiksi synagoga ja museo. Ja vanhasta kaupungista löytyy varmasti myös paljon muuta nähtävää, ja ehkä jotain ruokapaikkoja ja muuta täytyy käydä katsomassa, mutta odotan innolla. Toinen erittäin kiinnostava matkakohde, tai itse asiassa nähtävyys tuolla Roodoksen saarella, on Lindos. Se on 2000 vuotta ennen ajanlaskun alkua sinne muodostunut. Ja se on tämmöinen doorilaisten perustama kaupunki ja satama. Eli siinä on satama myös yhteydessä. Ja siellä on tämä Akropolis. Eli Akropolis on semmoinen kukkula, jolla sijaitsee paljon linnoja ja muuta, niin siellä on sellainen. Ja sen haluaisin nähdä. Akropolis, sen nimikin kuulostaa jo hienolta, vähän niin kuin Agron Pokemonista. No joo, mutta kuitenkin, siellä on näitä hienoja linnoja. Nykyään niistä on jäljellä enää joitakin raunioita ja muuta, mutta hienoa nähtävää varmasti myös Akropolis-kukkulat. Ja Lindos, paikan nimi siis tuolla Roodoksella. Ja tosiaan 2000 vuotta ennen ajanlaskun alkua muodostui se sinne, tai rakenneltiin se sinne. 3 nähtävyys on aivan erilainen nähtävyys. Eli se on tämmöinen perhoslaakso. Kyllä, nimestä voi päätellä jo jotakin, mutta se on tämmöinen luonnonpuisto. Ja siellä on tosi paljon perhosia esimerkiksi nähtävillä, mutta perhosia siellä on nähtävillä vain kesä- ja heinäkuussa. Ja me onneksi satutaan menee sinne jo toukokuussa, joten me ei välttämättä nähdä perhosia siellä perhoslaaksossa. Mutta se ei haittaa. Siellä on muutenkin paljon nähtävää. Siellä on vähän niin kuin luontopolkuja, vesiputouksia, luostaria, museo löytyvät sieltäkin. Eli perhoslaakso varmastikin sitten kesällä, jos kävisi, niin tosi hieno paikka. Mutta ehkä jo tälleen pikkusen ennen kesää, otetaan pikku varaslähtö kesään, niin kyllä se varmaan silti menee ihan hyvin. Eli käydään varmaan katsomassa, jos sinne ei ole ihan hirveän pitkä matka, en ihan tarkalleen tiedä mittasuhteita. Seuraavaksi hypätään sitten vähän erilaiseen paikkaan jälleen kerran, ja monolithoksen linnoitukseen. Kyllä, eli linnoitus, ja se on Kukkulan laella. 1400-luvun linna. 1400-luvun linna, ja nykyään sieltä on jäljellä nämä raunioita. Ja on siellä jotakin rakennusta. Olikohan sielläkin itse asiassa luostari vielä jäljellä? Mutta suurin hupi siellä on näkymä sieltä Kukkulan huipulta, missä se linna on sijainnut. Niin näkymä sieltä huipulta, mutta sinne on hankala päästä. Et sinne pääsee niin kun kyllä autolla ajamaan sinne alas.
Mutta sitten sinne itse kukkulalle johtaa semmoiset pitkät portaat, jotta pääsee sinne ylös. Varmaan pidemmät kuin Pyynikin portaat täällä Tampereella. Me ollaan nyt Pirkkalassa, mutta Tampereella. Että saa nähdä, mennäänkö me kiipeämään ne portaat. Se nähtävyys on kyllä, tai se näkymä sieltä korkealta on kyllä varmasti sen arvoinen. Eli ehkä me käydään, Tietystihän siellä Roodoksella on paljon kaikkia vesiasioita. Esimerkiksi rantoja on todella paljon, vesipuistoja, kylpylöitäkin itse asiassa. Ja semmoinen vanha kylpylä, Kalithean kylpylä, mikä ei ole enää kylpyläkäytössä, mutta siellä pääsee sitten uimaan kyllä vieläkin niin kuin mereen ja seuraamaan vanhan ajan kylpylätoimintaa. Mutta mennään seuraavaan nähtävyyteen, minkä haluan ehdottomasti nähdä tällä reissulla. Se on minun suurin tavoite. Yksi maailman 7 alkuperäistä ihmeestä, Roodoksen kolossi. Toi kolossi itsessään ei ole tietenkään pystyssä enää, mutta paikka, jossa sen on oletettu olevan, on siellä. Eli sitä ei pystytä satavarmaksi sanoa, että se Roodoksen kolossi oli just siinä kohdassa, mutta se on melko varmasti pystytään sanomaan, että se on siellä. Ja sinne paikalle pitäisi siis päästä. Eli tuo Roodoksen kolossi oli jättimäinen, yli 30-metrinen patsas auringonjumala Helioksesta. Tämä patsas kyllä sitten maanjäristyksen mukana mureni. Ja nykyään siinä on jonkinlainen peurapatsas siinä paikalla. Mutta toi seutu on muutenkin hienoa. Mandrakin satamassa sijaitsee tämä paikka. Mandrakin satamassa, siellä oli se Roodoksen kolossi aikanaan. Mutta nykyään siellä on sellaisia 3 kivistä tuulimyllyä, nekin ovat todella vanhoja. Ja ne on nykyään sen kaupungin symboli, eli niistä se periaatteessa tunnistetaan. Ja sitten kun siitä jatketaan vähän eteenpäin, niin tulee Pyhän Nikolauksen linnoitus. Mutta sinne ei pääse sisälle vierailemaan, että sen näkee vain ulkoota. Mutta ei se haittaa, se on hienon näköinen varmasti. Ja sitten siitä, kun jatkaa vähän eteenpäin, niin tulee tosiaan tämä paikka, missä se Roodoksen kolossi olisi alkuperäisesti tai todennäköisesti sijainnut. Mutta ei pysty nyt 100% varmasti sanoa, että onko se siellä, tai siis onko se ollut ikinä siellä. Enää se ei ole siellä, sen pystyy sanoen 100% varmasti. Mutta mahtava patsas. Toivottavasti meikäläisestä pystytään samanlainen patsas joskus. Kassuksen koloksi. Se voisi olla 30-metrinen patsas minusta. Olisiko hyvä idea? En tiedä. Hei, kertokaa ihmeessä. Siis nämä oli ne hienoimmat paikat mun mielestä Roodoksella, mitkä mä haluan ainakin nähdä. Plus tietysti kaiken maailman hienoja rantoja ja muuta vastaavaa. Mutta kommentoipas, että oletko käynyt Roodoksella. Moni suomalainen siellä on käynyt. Mä en ole itse asiassa aikaisemmin vielä käynyt. Niin kommentoi, ootko käynyt siellä ja anna jotain matkavinkkejä vielä, jos sinulta semmoisia löytyy. Mielelläni lukasen niitä sitten ennen meidän matkaa vielä. Mutta kertokaa, oliko tämä video hyvä Roodoksen nähtävyyksistä ja minkälaisia videoita haluatte sieltä itse Roodokselta myös sitten niin. Niin mielellään teen sitten semmoisia videoita, mitä te tykkäätte katsoa. Mitä minä tykkään myös tehdä. En mitään kovin typeriä videoita halua tehdä. Mutta tämä tästä. Palataan seuraavan videon parissa, ehkä sieltä Roodokselta tai ehkä jostain muualta, täältä Suomesta vaikka vielä. Hei, kiitos kun katsoit videon. Palataan myöhemmin ja hyvää kevättä ja alkavaa kesää!